sinne lähti viereinen vene. Katsotaan, irrotaanko myökin nyt sitten tästä eteenpäin, vaikka ennusteet muuttuu koko ajan vaan märemmäksi ja märemmäksi. Tää on hienosti suunniteltu ja niin edespäin tämä meidän reissu. Vielä mikähän päivä lauantaina, sunnuntainakin kun katsottiin ennusteita, niin näytti ihan hyvältä, että keskiviikkona satelee vettä ja muuten ihan ok keli. Ja nyt sitten kun katsoo sääennustusta, niin joka päivä sataa vettä. Joo, eikä tuulet kääntyile etelän suuntaisiksi tuossa loppuviikolla, että katsellaan nyt sitten mitenkä päästään takaisinpäin. Hakkaamalla vasta tulee luontaisesti. Mutta tänään nyt varmaan ainakin Pirttisaari kohteena. Tästä Korpilahelta lähdetään liikenteeseen. Tästähän nyt ei muistaakseni ollut kuin se 5 mailia sinne suuntaan, niin sitten pääsee saaristoelämään nautiskelemaan. Odotellen minkälaisia sadealueita sieltä nyt sitten tulee. Mutta ruvetaanpas tekemään matkaa. Korpilahti taakse jäi. Pirttisaari mielessäin. Siinä sitä runosuoni taas kukki. Ihan riittävästi ja siihen ehkä just omat lahjakkuudet riittää. Matka jatkuu myötätuulessa tällä hetkellä. Ja eikä vielä ole kastuttu, vaikka nahkahousut jalassa onkin. Tänään vähän pienempi siirtyminen Korpilahesta tähän Pirttisaareen. Tässä nyt ollaan käyty on toinen kerta ja tällainen mukava rauhallinen paikka. Nuotiopaikkaa ja muuta, niin kuin olette varmaan nähnyt aikaisemmissakin videoissa. Pidä saaristo siistinä. Ja ryhdyhdi ylläpitämä saari, eli käyvät täältä roskat tyhjentelemässä ja huolehtii vähän polttopuista ja niin edespäin. Naisporukka on vähän lämmitellyt meille saunaa. Kellohan nyt ei vastaa kuin 3 pintaa päivällä, mutta käydään saunomassa ja katsellaan sitten, että miten Suomen kesä meitä hellii. Tuliko sieltä sitä vettä tänään vai ei. Ennusteethan on, niin kuin on aikaisemminkin kertonut, niin muuttunut aika dramaattisesti tässä meidän reissun aikana ja päivää ennen sitä, että vielä näytti tuossa sunnuntainakin ihan hyvältä, kun maanantaina nyt sitten päästiin irtoamaan veneelle. Ja sitten nyt kun katsoo, niin 1,5 viikkoa
iPhonein appsi näyttää vesisadetta. Mutta toki ennustajat on ennustajia. Sumppia ja jatketaan oottelua. Ei ole vielä näkynyt niitä myrskyrintamia, mitä piti tulla, tai saderintamia, mutta katsotaan, mitenkä meidän käy asian suhteen. Tässä nyt vähän niin kuin odottavalla hollilla ollaan, mutta ois kai sitä näköjään voinut jatkaa matkaakin. Tässä on taikasauva, minkä mä tein. Isi sanoo sitä märäks paskaksi. Reissuhan ei olisi mitään ilman pieniä fiksailuja. Tässä hommailet. Hommia. Olin sitten tällaisen jatkon tänne tehnyt. Jääkaapin taakkesi. Lämmitin putki. Laitetaan jatko takaisin kiinni. Halus lähteä tuossa irti ja se lämmitti meidän jääkaappia sitten eikä meitä varsinaisesti. Tai mitään. Homma jatkuu. Niin kun naamasta näkyy, niin ehkä sitä just ollaan herätty. Lämmitin laitettiin päälle ja tarppi on pitänyt hyvin vedet ja ei oo oikeastaan ihan mahdottoman lujaa satana, jos sataakaan yön aikanakaan. Että tällaista vähän reilumpaa tihuttelua ollut jaksottain. Trangia tulille ja aamusumppeja ja palaa ja sitten mietitään, että onko se somepäivä vai mitä tehdään. Katsellaan, mitenkä tilanteet kehittyy. Tässä sitä nyt moottoroidaan Pappateltan kanssa kohti Korpilahtea. Toivossa, että ihan mahdotonta puhuria ei tule, että ei häviä koko Pappateltta, mutta katsotaan kuin käy. Kolmas matkapäivä ja takaisin Korpilahdessa. Grilli kuumana ja sateista keliä edelleen. Taitaa jäädä meidän reissun päämäärä Sysmä nyt saavuttamatta. Kelien puolesta ei ole niin mukavata. Se on ainoa asia oikeastaan, mikä kun sade voi pilata tämän asian. Näin sitä veneellä selviää, mutta
sillä eteneminen on aika märkää touhua. Niin eiköhän sinne Sysmään kerkee joskus myöhemminkin. Tuskin karkaa ihan pariin vuosikymmeneen tuosta paikaltaan. Mutta Korpilahdessa sateenpitely jatkuu. No niin, se olisi torstai ja onko nyt niin kuin 4. matkapäivä aamu ja Korpilahdestahan sitä nyt on herätty 1,5 tällaista sateista kautta harmaata päivää ollut, niin nyt lämmitin varoitti ensimmäistä kertaa akusta, tipahti alle 12,6 voltit, eli ei meinannut tuossa ihan aamusta lähteä käyntiin, mutta kyllä sieltä nyt aurinkopaneeli taas 2 amperia tyrkkää, että pikkuhiljaa, mutta ruvetaan olemaan siinä rajoilla, ettei 160 riitä tuottamaan näinä harmaina päivinä virtaa meille riittävästi, niin kuin on ajatellutkin, että sellainen 100-wattisen paneelin, kun saisi tuohon naruihin roikkumaan sitten tarvittaessa lisäksi, niin olisi varmaan aika hyvä juttu. Mutta siitä lisää tulevaisuudessa. Sen verran on noi ennusteet tuossa synkän oloset loppuviikon osalta. Ja tällainen epävakainen, sateinen, kylmä keli jatkuu, niin eiköhän me suunnistella Jyväskylää ja kotisatamaa ja puhalletaan pillit pussiin tämän reissun osalta. Mutta lähtövalmisteluja tässä touhutaan, aamupalat on syöty ja kohta päästään matkan tekoon. Jäi taas Korpilahti taakse. Aika hiljaiselta näyttää tää lomaliikenne. Onhan se jo elokuu. Tästä ehkä tulee jo tapa. Toinen kerta peräkkäin purjehditaan sillan alle. Tänäänkään ei vauhti ole päätä huimaa vaan, mutta silti. On tällaista pientä taktikointia, kun tässä on aika monta sadea rintamaa pyörii ympärillä, että hidastellaan sopivasti, ettei kastuta. Sieltä on yksi tulossa, tuosta kastutaan melko varmasti. Sitä ei pystytä kyllä väistämään nyt mitenkään. YouTuben tilastot osoittavat, että yli 80% videon katsojista eivät ole löytäneet tilausnappia. Nyt on hyvä aika laittaa paussille ja käydä se nappi etsimässä.
Niin sitä sateen turvin päästiin kotisatamaan ja retki päättyi. Kiitos, että katselit ja tilasit. Lisää luvassa 2 viikon päästä.